Eli tässä on tutoriaalivideo sille, että kuinka saadaan oikeastaan mikä tahansa talo nopeasti off-gridiksi helpolla kytkennällä. Eli tässä on esimerkki kaksiosta, kerrostalo kaksiosta, jossa on 40 amperin pääkytkin. Ja tähän tulee yksi vaihe sisään ja valoryhmät ja keittiöryhmät, nämä kaikki on tuotu tulppasulakkeella tänne. Ja millä tavalla tämän voisi rakentaa uudestaan on se, että vaihdetaan toi 16 amperin ryhmä tuosta sulaketaululta, joka menee tänne parvekkeelle, niin ohjaamaan aurinkopaneeleita, jotka ovat esimerkiksi parvekkeella. Näitä aurinkopaneeleita ei tarvita, eli tähän kuuluu Vitronin Solar GSX 2-järjestelmä, joka toimii sitten inverterinä tälle koko systeemille. Ja täällä on sitten, eli se parvekkeen ryhmä, 16 amperin ryhmä tulee tohon. Ja tää parvekkeella onkin valmiiksi jo ilmastointilaitteen kompura, jota voidaan myös ohjata sillä 16 ryhmällä sitten. Eli niitä akkuja ja inverteriä voidaan sähköistää sulaketaulun kautta, että sitten inverterillä koko talo parvekkeen ryhmän kautta, joka on tossa. Eli nyt näytämme nopeasti, mitä tää tarvii, tää hässäkkä. Elikäs tässä on sitten keskus ja tää keskusrunko, tää on ostettu Motonetista. Eli se on alun pitäen, maksaa 159 euroa. Ja se on niinku kesämökin keskus. Haittaa, että vaikka tässä vanhassa asunnossa ei sitä ollut. Tätä vikavirtasuojaa, 40 amperin vikavirtasuojaa, niin sellainen nyt tässä tulee uudessa systeemissä tilalle. Se, mikä jouduttiin käymään hakemaan tähän lisäksi PJC-kontrollista, niin siihen käytiin hakemaan tollanen kontaktori. Ja kontaktori, tämä on yksittäinen osa, maksaa aika paljon, 70 euroa. Kontaktori ja releen ero on se, että kontaktorilla pystyy kytkemään paljon isompia kuormia ja yleensä relet on ohjausvirtoja varten. Ja mitä tässä nyt halutaan hakea takaa, on se, että nyt tähän systeemiin, niin Helenin vaihe tulee tähän, Helenin nolla tulee tähän. Tähän on tarkoitettu kolmelle vaiheelle, normaalisti tähän kytketään L1, L2, L3 ja nolla. Eli tehdään sellainen, että Helenin vaihe tuohon nolla tuohon aurinkopaneeleilta, eli nyt se parvekkeen ryhmä tuleekin tuohon. Parvekkeen ryhmän vaihe tulee tähän. Ja tämä parvekkeen ryhmän vaihe tulee tähän ihan sen takia, että jos tätä ryhmäkeskusta jossain vaiheessa tulee joku sähköasentaja esimerkiksi katsomaan tai korjaamaan, niin sitten kun vetää tuosta virrat pois, niin varmasti katkee joka paikasta virta. Eli normaalistihan se tuo tulppasulakkeella menisi niin kuin yhdelle johdonsuojalle. Ja sieltä PJC-kontrollista sieltä sai myös nämä liitin kiskot, niin ei tarvitse tehdä niin paljon sellaisia johtolenkkejä, ne saa tuonne nätisti sitten piiloon. Elikkä normaalitilanteessa virrat on päällä, ja täältä menee Heleni, tää menee normaali closed kärkien läpi sähkömittarille. Ja tämä sähkömittari on kanssa nyt sellainen, jota voi komentaa kotiautomaation kautta,
nämä on kiinalaisia komponentteja, tämä kestää niiden mukaan 100 ampeeria, toivottavasti kestää edes tuon 40 ampeeria, mikä tuossa on. Todennäköisesti kestää. Sitten mitä tämän jälkeen tapahtuu, virta ja nolla menee tänne vikavirtasuojalle, eli vikavirtasuojalle tulee tänne nolla, niin kuin se normaalisti tulisi suoraan, ja sitten tänne tulee mittarilta vaihe, ja sitten vikavirtasuojayksikkö saa virran. Ja sama homma täällä sähkeistyy tämä toinen puoli, jossa on pienempiä sulakkeita, ja mä oon tänne erikseen laittanut tämän parvekeryhmän sille, ettei se ole tämän vikavirtasuojan takana, koska sillä ohjataan sitten, jos esimerkiksi virrat katkee, tämä kytkinhän on edelleen tässä asennossa, silloin lähtee tulee tätä reittiä virta, ja se menee tähän kotiautomaatio kytkin kautta tehon mittausyksikölle. Ja sitten tätä kautta pystytään antamaan virta tälle yksikölle, joka on kanssa kotiautomaatioyksikkö, jolla pystytään sitten komentaa A1 ja A2 kärkien kautta off-gridiksi Helenin vaihe jää pois. Ja sitten tämä keskimmäinen ohjaa sitten suoraan tämän mittarin kautta ja antaa sähköt taas näille johdon suoja-automaateille sekä sitten näille virran mittaus kautta kotiautomaatio-ohjausyksiköille. Se ero tässä on vielä, että jokaisen ryhmäkuorman väliin tai eteen tulee tällainen kotiautomaatiokytkin kautta virran mittausyksikkö. Ja tämä on ainoa poikkeus, eli tällä ohjataan vain tuota kontaktoria erityistilanteissa. Ja tämä myös mahdollistaa sen, koska sitten kun saadaan äly tähän vaihepuolelle, voidaan säätää tavallaan tietyt ryhmät olemaan päällä tai pois päältä silloin, kun esimerkiksi tällä tehdään kytkentä. Eli tämä on pelkästään ohjaa tätä kontaktoria sitten erityistilanteessa. Ja millaiselta se näyttää sitten tuolla, jos katsotaan vaikka, nyt jos kuvitellaan, että siellä on esimerkiksi yksi laite. Tässä näkyy jääkaappi, kasvihuone, parveke, olohuone, makuuhuone, tietokone ja pyykinpesukone. Eli tosta kun klikataan, että voidaan sitten nähdä, että paljon mikäkin ryhmä vie virtaa. Nyt tässä tilanteessa täällä on tuollainen ihan samanlainen vastaava yksikkö, joka kestää sen pari tuhatta wattia maksimissaan niin kuormaan niin jokaisen töpselin välissä. Mutta nämä voi myös olla ryhmäsulakkeiden edessä. Ja ne on sitten mitoitettu silleen, että ne kestää vähän enemmän. Vaikka ton pesukoneen päälle, niin hetken päästä noin nollat päivittyy tossa. Ja se näyttää jopa, että mikä ohjelma on kyseessä. Ja tänne sitten alariville kertyy loki, kuukausikohtainen loki. Ja sitten riippuen mikä on ollut sähköhinta, niin sinne voi asettaa sen sähköhinnan myös. Eli tää ei vaadi niinku erillistä palvelua. Ja sitten jos haluttaisiin, niin näitä kaikkia ryhmiä voi ohjata ihan vaan painamalla vaikka vihreät namiskaa, niin se ryhmä katkee. Ja näille voi tehdä ajastuksia ja erilaisia muita ohjelmointeja, niin kuin osaamatta oikeastaan ohjelmoida ollenkaan. Eli siinä on niin kuin se pääperiaate, ja sitten tässä on myös semmoinen, että tämä kun on kytketty tänne kotiautomaatioon, niin tämä näyttää koko ajan niin kuin kulutuskäyrää. Sitten tonne voi klikata, niin sitten saa erilaisia muitakin käyriä
selville. Eli paljon se on normaalisti se joku tietty ryhmäpiste kuluttanut. Ja tosiaan niin tämä ei vaadi erillistä mitään maksua tai sovellusmaksua tai sen sellaista, että kiinalaisillehan ne tiedot sitten menee. Kiinalaista vissiin palvelu tämä on, tai, ja nämä on niiden työautomaation palikoita. Eli tässä on nyt ihan vastaavia palikoita nämä viisi, mikä tuolla on esimerkiksi tuon pesukoneen edessä. Mutta näillä on sellainen ero, että tämä kestää 20 amperia. Jos toi kestää vain 10 amperia, niin tämä on 20 amperia. Ja sitten nämä harmaat yksiköt, tämä on sille Vitronille. Eli tätä kautta pystytään lataamaan esimerkiksi halpaa yösähköä, antaa Vitronille ja Vitroni lataa sitten 48 voltin akustobatteria, jossa on oma BMS-yksikkö, joka on 10 kilowattia, eli se kestää noin 8 päiväksi tämän kokoiselle pienelle kaksiolle. Tämä on 58 neliöinen pieni kaksio. Ja joo, eli oikeastaan siinä oli lyhykäisyydessään tämä, että periaatteessa on mahdollista. Ei sitä nyt kenellekään suositella, että aletaan itse tekemään kytkettöjä ja sun muita. Lähinnä nyt tälleen esitysluontoisesti, että kaikki on nykyään aika lailla mahdollista pienillä säädöillä ja pienellä vaivalla. Eli tämän videon on sponsoroinut Ahkerat Mehiläiset, jotka on tällä hetkellä talvipallossa pesissä. Kiitos, moi!